nimi on Janne Marala, mä oon pianisti, musiikkiyrittäjä. Jani Marttasen internetmarkkinoinnin päivä oli loistava. Janin esiintymistapa on hyvin rauhallinen, hän on erittäin asiantunteva, hän aktivoi yleisöä hyvin. Ja täällä myös omalla aktiivisuudella sai sitten päivästä vielä enemmän irti. Sain esimerkiksi oman yrityksen tämmöiseksi tapauscase esimerkiksi ja käytiin läpi, kuinka mä voisin mun oman yrityksen kotisivujen löydettävyyttä internetissä parantaa. Ja lisäksi oli tämmöinen valmennushetki Janin verkostointi kavereiden kanssa, joilla on Oulussa internetmarkkinointiin ja kotisivujen tekemiseen keskittynyt yritys, ja tästä konsultointihetkestä oli suoraa hyötyä juuri oman yrityksen näkyvyyden parantamiseksi ja mitä mä voisin tehdä, jotta mä saan sellaisia asiakkaita jatkossa, joita mä haluan lisää. Mä suosittelen ehdottomasti tätä koulutuspäivää kelle tahansa, joka haluaa oppia lisää internetmarkkinoinnista. Ja osa asioista oli tuttuja, mutta ne silti taas muistutti, kuinka tärkeää niiden asioiden saattaminen kuntoon omassa toiminnassa on, koska jos internetmarkkinointi toimii, se vapauttaa aikaa sitten itsellä siihen niin kuin varsinaiseen työhön, mikä esimerkiksi mulla on pianosoitto. Niin jos mä saan niin kuin rullaamaan nämä asiat, niin multa vapautuu aikaa tehdä sitä asiaa, missä mä oon oikeasti hyvä. Kiitos.